Havinkynttilät palavat suurella, kirkkaalla liekillä pitkään. Koska havinkynttilät tehdään parhaista mahdollisista perinteisistä raaka-aineista. Sytytä havinkynttilä. Sillä on hyvä sydän. S-ryhmä tarjoaa bonusasiakkailleen omia etuja, bonustarjouksia ja jatkuvasti kasvavaa bonusrahaa bonuskortilla. Tule S:n omistajaksi, siinä sitä etua on. Jos haluat muutakin kuin tavallisen henkilöauton, saat samalla hinnalla monikäyttöisen, nelivetoisen Vitaran. Ja mahtavat ominaisuudet kaupungissa, maantiellä, maastossa. Menestyksen huipulla Vitara. Täällä kylmässä Pohjolassa asuu tavattoman lämpöisissä taloissa aivan tavallisia perheitä. Isät ovat mukavia, äidit herttaisia ja lapset kilttejä. Heidän kodeissaan vallitsee yhteisymmärrys ja lämpö, koska he ovat valinneet oikein. Elämä on huoletonta ja asiat luistavat. Mutta jos joskus kylmä ja ankara maailma yllättää, on hyvä tietää, että kotiin on mukava palata. Temperaa. Luotettavaa lämmitysöljyä saa Kesoilista, Finoilista ja Unionilta. Telin valtakunnallinen kaukohaku. Elämän pieniin ja suuriin viesteihin. Ulkonäköään uhraa stressille. Luonnosta tehoaineet kovaa maailmaa vastaan. Hermiina, antistress.